Tänään koraniluenta etenee viidenteen jaksonsa, jossa siirrymme toisesta suuresta kolmanteen. Miten näitä tekstikatkelmia pitäisi mielestäni lähestyä? Anas Hazaria, ja Jaakko Hämeenanttila. Siinä on varmasti ihan yksiselitteinen valinta, mikä sieltä ensimmäisenä nousee esille. Eli siinä aivan tuo jakson alussa ja 255, joka on tuo valtaistuimen ja sehän on tietyllä tavalla semmoinen, että sitä voisi sanoa, että se on koraani pienoiskoossa, eli siinä nostetaan esille ne kaikki tärkeimmät asiat Jumalasta, ja sitten siinä samalla tullaan toki nostaneeksi esille Jumalan ja ihmisen välistä suhteesta, eli se Jumalan, Jumalan ainutlaatuisuuden korostaminen, niin se on, se on hyvin vahvasti siellä. sehän on semmoinen yksittäinen jai, joka on varmasti, varmasti Koranin tärkeimpiä jakeita, että, että se on hyvin toistettu, se esiintyy usein huoneen tauluina, ja, ja se on varmasti sellainen, uskaltaisin sanoa, että jokaiselle muslimille sangen tuttu eh, Joo, mä nostaisin myös eh, ihan toi, toi jakson alussa, 253, eh, tämä eh, profeetat tai lähettiläät ja että niillä on asemia, omia asemia. Eh, islamissa me uskotaan, eh, kuten tämän suoran lopussa tulee näkymään, eh, miten... miten eh, Pitää uskoa kaikkiin profeettoihin yhtä vahvasti, mutta se ei tarkoita, että osa heistä on Jumalan kannalta arvokkaampia kuin toisia. Koska toisille Jumala on puhunut, kuten Moosekselle, toisia, toisia hän nosti tiettyjä asteita korkeammin kuin toisia, mutta muslimien tehtävä on uskoa kaikkiin heihin yhtä vahvasti. Ja, mainitsee erityisesti Jeesus tässä, tässä Marian poika, rauhan hänelle, ja miten hän tuki häntä pyhällä hengellä. Ja tällä tarkoittaa, että Gabrielilla, niin että Gabriel oli Jeesuksen tukena siinä sanan, sanan saattamisessa. Ja yksi tärkeä käsite tässä samassa jakeessa, jos Jumala olisi tahtonut, ihmiset eivät olisi taistelleet. Mutta tämä on koettelumus Mitä näemme tässä maailman, maailmassa valitettavasti, niin kuitenkin on siitä, että toiset uskoo, toiset ei. Ja toiset tahtovat tiettyjä työtä, saavutuksia, tiettyjä poliittisia asioita, minkä takia eivät usko. Ja näin he rupeavat taistelemaan muiden kanssa. Niin, äh, äh, mutta Jumala tekee, kuten hän mainitsi tässä, mitä hän tahtoo. Me emme voi, voi hänelle mitään. Äh, kuitenkin tärkeä käsite tulee, tulee heti muutaman jaken jälkeen. Uskossa ei ole pakkoa. Eli vaikka näin tapahtuu, että ihmiset taistelevat, mutta ei voi pakottaa uskoon millään tavalla. Vaikka tulee taistelu, niin taistelun lopulla ei voi olla, että joku pakotetaan uskomaan sellaiseen, mihin ei, ei halua uskoa. Eli mustimen kannalta taistelun tarkoitus on puolustautua, ei ole pakottaa uskoon. Eli jos ö, tapahtuu, että on pakko, niin sitten puolustaudutaan, mutta ei voi siitä kautta saattaa joku uskomaan siihen, mitä hän, mihin hän ei tahtu uskoa. Se on varmasti hyvin keskeinen sanoma. Nykypäivän maailmassa on hyvä juuri muistaa, että yleisen islamilaisen käsityksen kannalta esimerkiksi tuo jihad, joka usein käännetään pyhäksi sodaksi, niin se on nimenomaan puolustustaistelu, kuten Anaskin tuossa sanoi, että se on, se on, se on idea siitä, että, että on oikeus ja myöskin peräti velvollisuus puolustautua silloin, kun heitä vastaan hyökätään, mikä on tietysti sama velvollisuus, mikä kansaisvaltiossa on itsenäistä valtiolla, että niillä on toki, toki se sama velvoitteensa. Ja mä olisin vielä ehkä nostanut sieltä, sieltä suuran kaksi loppupuolelta, joka tulee tähän jakson, jakson puolivälin jälkeen. jälkeen on sitten tuo ö, sen suuran viimeinen, viimeinen jae, jossa, jossa korostetaan sitä, että Jumala ei niin sälytä ihmiselle sen suurempaa taakkaa kuin mihin hän, hän pystyy. Eli se tulee tietyllä tavalla semmoinen ajatus siitä, että ihmisellä on tietty kantokyky, mitä ihmiset pystyvät tekemään, ja sitten se, se ihmisten pitäisi tehdä, ja että siinä korostaa, että se on niin kuin realistinen, tavoite, eli Jumala ei vaadi niin kuin ihmeitä ihmisiltä, vaan ainoastaan semmoisen, semmoisen kohtuullisten asioiden noudattamisen. Ja sehän on yksi näistä ikään kuin Koranin sisällä olevista rukouksista, tulee siinä samassa, samassa öö, kohdassa, eli Koranissa on muutamia tällaisia niin uskontunnustuksen kaltaisia tekstejä, jos yli korostetaan sitä velvollisuutta uskoa kaikkiin profeettoihin ja kaikkiin pyhiin kirjoihin. Ja sitten muutamia tällaisia rukouksia, joissa sitten voi hyvin ajatella, että sen aikainen ikään kuin islamilainen seurakunta on, on ikään kuin näihin sanoihin jo aikoinaan yhtynyt, että se on semmoinen, koko, koko, uskovan yhteisön yhteinen tällainen rukous. Ja onko niin, että olet selitysteoksessasi joskus rinnastanut tämän isämeidän meidän rukoukseen? Tämän? Tiet tietyllä tavalla joissa Okei. on hyvin saman, saman eli, siis siinä tulee niin kuin samat teemat nousee pitkälti, pitkälti esille. Sillä ei tietenkään ole samanlaista kanonisoitua asemaa kuin sitten isä rukouksella. Kristuskun puolella, mutta että se, on, se on ehkä se suurin ero, että itse sisällön kannalta sillä ei ole niin tavatonta eroa. Vielä äh, tämä pisin, suura, pisin jae Koranissa, joka on kokonainen sivu, niin, äh, joka sisältää tämän äh, äh, lainan säännöt ja lainan kirjaamisen säännöt. Tämä on, on aika merkittävä, merkittävä sääntö, äh, johon Jumala oli Jätän nyt niin paljon tilaa, koska kun nähdään, nähdään tässä maailmassa, niin nähdään, että monet valitettavasti eivät noudata tätä sääntöä, eivät kirjaa kaikkia lainoja ja näin ollen joutuvat ristiriitoihin sen, sen takia. Mutta me, jos me noudatetaan tätä sääntöä, että kaikki kirjataan todistajineen ja se, joka ottaa lainan, on se, joka sanelee, miten kirjataan. Tämä, että, että ei, hän katso, että, hän, että ei hän eli vaan hän sanoi, että näin minä pystyn maksamaan takaisin. Niin siinä on aika, aika selkeitä sääntöjä sen kohdalla, että jos sitä noudettaisiin, niin vältyttäisiin paljon tästä talousongelmista. Eli tämä koran pisin pisin ajan tämä 282, te, jotka uskotte, kun että velan määräajaksi, kirjoittakaa Joo. siitä velkakirja. Kyllä. Olkoon se pieni vai suuri? Oli, olisitte hmm. sukulaisia tai ette? Niin. Siinä ehkä jakeen pituuden tiimoilta voi myöskin sanoa siitä, että kun tämä luenta etenee, niin siinä sitten kun, kun päästään Koranin loppupuolelle, näkyy hyvin dramaattisesti se, miten Koranin tyyli on kehittynyt ja vaihtunut. Eli nythän mennään ikään niin kronologisesti pitkälti niin kuin käänteisessä järjestyksessä, että ne vanhimmat suuret löytyy pääsääntöisesti sieltä Koranin loppupuolelta. Ja ne ovat hyvin lyhyitä ja, lyhyitä ja ytimekkäitä ne jakeet ja usein myös hyvin niin runollisia. Ja tässä puolesta ollaan tässä Koranin myöhemmässä kerrostumassa, jossa on hyvin pitkiä jakeita ja hyvin sellaista proosallista asiatekstiä, että se... Näitä kun vertaa, vertaa keskenään, niin se ero on, ero on aika suuri. Mitä tästä kolmannesta suurasta voisi yleisellä tasolla todeta? Jossakin olet muistaakseni viitannut historiallisiin tapahtumiin, joihin tämä suura kenties liittyy, Uhudin taisteluun vuonna 625. Kyllä jo siis Koranin, Koranin, näiden suurien tai niiden suurien osien, koska ne ei ole välttämättä kaikki tulleet samalla kertaa, eli Koranin yhden suuren eri osat saattaa liittyä vähän eri, tapahtumia ne, ne on, aika usein vaikeita määritellä, että mihin, ne, mihin ne, liittyvät, mutta niin näyttää tosiaan siltä, että osa tästä kolmannesta suuresta liittyy juuri Mekan ja Medinan väliseen taisteluun. Siis siellä on toki paljon muutakin asiaa, mutta osa, osa liittyy, liittyy sinne, mutta se, se, taitaa olla enemmän tuossa ehkä, ehkä sitten sen suuren myöhemmissä jaksoissa, jotka ei vielä tähän tytkä käsitellä olevaan, olevaan osaan vielä kuuluu. Mistä tuossa taistelussa oli kysymys? Oliko se e, muslimien ja pakanoiden välinen kahakka vai, vai sisäinen erimielisyys? Se oli juuri mekan ja medinan, eli muslimien ja, ja pakanoiden mekan välinen taistelu. Eli, eli prof. Muhammad, hän lähti Hijran, eli, eli hänen muuttonsa myötä hän lähti mekasta medinaan. Hän tuli mekassa ilmeisesti vainottu ja hän lähti sitten medinaan ja sinne syntyi tuo uusi islamilainen valtio. Ja se valtio sitten niin joutui konfliktiin, niin kuin uudet syntyvät valtiot usein joutuvat, niin naapuriensa kanssa. Ja se, se pääkonflikti oli juuri Mekan ja Medinan välillä. Ja tätä konflikteja sitten ratkottiin useammilla taisteluilla. tuo Uhodin taistelu ja Badrin taistelu ovat ne varmasti ne kaikkein tärkeimmät ja keskeisimmät sitten Mekan vallotuksen lisäksi. Ja niissä kyse oli juuri, juuri siitä, että tuo uusi syntynyt yhteisö etsi Arabian niemimällä paikkaansa. Öm. Islamissa usein korostetaan sitä, että se taustalla oli myöskin se, että muslimit edelleen vainottiin siellä, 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 Mekan kaupungissa, eli se, sellainenkin aspekti siinä, siinä mahdollisesti on ollut mukana. Tässä nimenomaisessa oli nimenomaan Badrin taistelu, eli ensimmäinen suuri, suuri taistelu, jossa, jossa, tavoitteena oli saada takaisin osa, osa sitä äh, rahasta, mitä, mitä mekkalaiset olivat Anastaneet muslimeilta Kun he muuttivat Medinaan Niin Ja sen sijaan he eivät saaneet sitä Vaan saivat armeijan vastakseen Eli eivät valmistautuneet siihen taisteluun Taistelemaan armeijaa vastaan Vaan nimenomaan saamaan Omaisuutensa takaisin Ja yhtäkkiä he joutuivat taistelemaan Merkittävin taistelu Joka Ja, ja pitää miettiä Että näissä taistelussa ei, ei loppujen lopuksi Kuollut paljon ihmisiä nykyaikaan aika ajan mittaan verrattuna, niin nähdään paljon suurempia tuhoja, mutta niillä on kuitenkin ollut suuri merkitys valtion vahvistamisessa ja myös islamin aseman lujuttumisessa mediassa. Kiitos. Toisia lähettiläitä me olemme suosineet toisia enemmän. Joillekin heistä Jumala on puhunut suoraan ja siten ylentänyt heidät. Jeesukselle, Marian pojalle, me annoimme selkeät merkit ja vahvistimme häntä pyhällä hengellä. Jos Jumala olisi halunnut, hänen seuraajansa eivät olisi taistelleet keskenään saatuaan selkeät todisteet, mutta nyt he riitaantuivat. Osa heistä uskoi ja toiset kielsivät, mutta jos Jumala olisi halunnut, he eivät olisi taistelleet keskenään. Jumala tekee mitä haluaa. Uskovaiset, jakakaa siitä, mitä olemme teille antaneet, ennen kuin tulee päivä, jona kauppa, ystävyys ja puolesta puhuminen eivät auta. Uskottomat ovat pahantekijöitä. Ei ole muuta Jumalaa kuin Jumala, elävä, pysyvä. Häntä ei valtaa uni eikä torkahdus, ja hänen on kaikki, mitä taivaassa ja maassa on. Kuka voisi hänen luonaan puhua toisen puolesta ilman hänen lupaansa? Hän tietää, mitä oli ennen heitä ja mitä tulee heidän jälkeensä, mutta he eivät käsitä mitään hänen tiedostaan, ellei hän itse tahdo. Hänen valtaistuimensa kattaa taivaan ja maan, eikä niiden hallitseminen häntä väsytä. Hän on korkea, mahtava. Ei uskontoon pakoteta, vaan hurskaus ja harha ovat selvästi erillään. Joka kieltää epäjumalat ja uskoo Jumalaan, on tarttunut tukevaan käden sijaan, joka ei ripeä. Jumala on kuuleva, tietävä. Jumala on uskovien suojelija ja johtaa heidät pimeydestä valkeuteen, mutta uskottomien suojelijoina ovat epäjumalat, jotka johtavat heidät valkeudesta pimeyteen. He joutuvat tuleen ikuisiksi ajoiksi etkö tiedä kuinka muuan uskoton kiisteli Abrahamin kanssa hänen herransa antamasta kuninkuudesta? Abraham sanoi, herrani antaa elämän ja ottaa sen pois. Hän vastasi, minäkin otan ja annan elämän. Silloin Abraham sanoi, herrani antaa auringon nousta idästä, anna sinä sen nousta lännestä. Uskoton jäi sanattomaksi. Jumala ei johdata pahaa tekeviä ihmisiä. Entä se, joka sanoi raunioituneen kylän ohi kulkiessaan, kuinka Jumala voisi herättää tämän eloon, kun se on kuollut? Silloin Jumala antoi hänen vaipua kuoleman uneen sadaksi vuodeksi ja herätti hänet taas henkiin ja kysyi, kauanko nukuit? Mies vastasi, päivän tai osan päivää. Jumala sanoi, ei, vaan sata vuotta. Mutta katso ruokaasi ja juomaasi, jotka eivät ole pilaantuneet, ja katso Aasiasi. Näin me teimme asettaaksemme sinut tunnusmerkiksi ihmisille. Mietin nyt, kuinka me myös nostamme ylös kuolleet luut ja puemme ne lihaan. Ymmärrettyään tämän hän sanoi. Nyt tiedän, että Jumala on kaikkivaltias. Kun Abraham sanoi, herrani näytä minulle kuinka hertät kuolleet henkiin, Jumala kysyi. Etkö siis usko? Abraham vastasi. Kyllä uskon, mutta tee se, jotta mieleni tyyntyisi. Ota siis neljä lintua, Jumala sanoi. Käännä ne itseäsi kohti ja teurastanne. Pane sitten jokaisen vuoren huipulle palanen ja kutsun niitä, niin ne rientävät luoksesi. Tiedä, että Jumala on mahtava, voimallinen. Ne, jotka kuluttavat omaisuuttaan Jumalan tiellä, ovat kuin jyvä, josta kasvaa seitsemän tähkää, kussakin sata jyvää. Jumala antaa moninkertaisen palkan kenelle tahtoo. Hän on ymmärtävä, tietävä. Niitä, jotka kuluttavat omaisuuttaan Jumalan tiellä, eivätkä sen jälkeen vaadi vastapalveluksia, eivätkä tee vahinkoa, odottaa palkkio heidän herransa luona, eikä heidän tarvitse pelätä tai tulla onnettomiksi. Ystävällinen puhe ja anteeksianto on parempi kuin almu, josta seuraa vahingonteko. Jumala on vauras, lempeä. Te, jotka uskotte, Älkää tehkö tyhjäksi almujanne vaatimalla vastapalveluksia ja aiheuttamalla vahinkoa, niin kuin se, joka antaa omaisuuttaan ihmisten nähden, mutta ei usko Jumalaan eikä viimeiseen päivään. Hän on kuin kallio, jonka päällä on multaa. Kun rankkasade osuu siihen, multa huuhtoutuu pois ja kallio jää paljaaksi. Hän ei hyödy teoistaan. Jumala ei johdata uskottomia. Ne, jotka kuluttavat omaisuuttaan tavoitellen Jumalan suosiota ja vahvistuakseen uskossa, ovat kuin kukkulalla kasvava puutarha. Kun rankkasade osuu siihen, se tuottaa kaksin verroin hedelmiä, ja vaikka se ei saisikaan rankkasadetta, saa se ainakin kastetta. Jumala näkee, mitä te teette. Haluaisiko joku teistä, että hänellä olisi palmu ja rypäle tarha, jossa virtaisi puroja ja jossa olisi kaikenlaisia hedelmiä, mutta että hän olisi tullut vanhaksi ja hänellä olisi vielä pieniä lapsia ja polttava tuuli osuisi puutarhaan ja korventaisi sen näin Jumala tekee teille merkkinsä selviksi jotta te ajattelisitte te jotka uskotte Antakaa siitä, minkä olette ansainneet, ja mitä me olemme antaneet maan teille tuottaa. Älkääkä valitko siitä annettavaksi huonointa osaa, jota te itse ette ottaisi kuin vastentahtoisesti. Tietäkää, että Jumala on vauras, ylistettävä. Saatana pelottelee teitä köyhyydellä ja käskee teitä häpeällisiin tekoihin, mutta Jumala lupaa teille anteeksiannon ja vaurauden. Hän on ymmärtävä, tietävä. Hän antaa viisautta kenelle tahtoo, ja joka saa viisautta on saanut paljon hyvää, mutta vain ymmärtäväiset ottavat vaarin. Jumala tietää, mitä te annatte tai lupaatte antaa. Pahantekijöillä ei ole auttajaa. Jos annatte julkisesti almuja, se on oikein hyvä. Mutta jos annatte niitä salassa köyhille, se on teille vieläkin parempi ja hyvittää pahoja tekojanne. Jumala tietää, mitä te teette. Et sinä ole vastuussa siitä, ottavatko ihmiset johdatuksen vastaan, vaan Jumala johdattaa kenet tahtoo. Mitä annattekin, saatte sen omaksi hyväksenne, jos teette sen vain Jumalan suosiota tavoitellen. Mitä annattekin, se maksetaan teille täytenä takaisin, eikä teille tehdä vääryyttä. Antakaa erityisesti köyhille, joilla ei ole varaa lähteä Jumalan tielle eikä kulkea maassa. Tyhmät kuvittelevat heidän tulevan toimeen, jos he pidättäytyvät kerjäämästä. Mutta sinä tunnet heidät heidän merkistään. He vain eivät tahdo ahdistaa ihmisiä kerjäämällä. Mitä hyvää annattekin, Jumala tietää sen. Niitä, jotka kuluttavat omaisuuttaan päivin ja öin, salassa ja julkisesti, odottaa palkkio heidän herransa luona, eikä heidän tarvitse pelätä eikä tulla onnettomiksi. Koronottajat nousevat viimeisenä päivänä niin kuin sellainen, jota saatana on lyönyt halvauksella. Tämä on palkka siitä, että he sanoivat, kauppa on samaa kuin koronottaminen. Onhan Jumala sallinut kaupan, mutta kieltänyt koronottamisen. Joka lakkaa ottamasta korkoa saatuaan herraltaan varoituksen pitäköön sen, mitä on aiemmin saanut, hänen asiansa on Jumalan kädessä. Mutta joka alkaa uudelleen ottaa korkoa, joutuu tuleen ikuisiksi ajoiksi. Jumala pyyhkii pois koroista saadun voiton, mutta antaa almujen kasvaa luonaan korkoa. Jumala ei rakasta uskottomia syntisiä. Niitä, jotka uskovat, tekevät hyviä töitä, pitävät rukouksensa ja antavat almuja, odottaa palkka heidän herransa luona. Heidän ei tarvitse pelätä eikä tulla onnettomiksi. Te, jotka uskotte, pelätkää Jumalaa ja jättäkää koron ottaminen, jos olette uskovia. Ellette tee näin, valmistautukaa sotaan Jumalaa ja hänen lähettilästään vastaan, mutta jos kadutte, saatte pitää pääomanne. Jos te ette tee vääryyttä, sitä ei tehdä teillekään. Jos lainanottaja on ahdingossa, suokaa hänelle lykkäystä, kunnes hän vaurastuu, mutta parasta teille on antaa almu kumpa vain tietäisitte. Pelätkää päivää, jona teidät viedään takaisin Jumalan luo, ja jokainen sielu saa ansionsa mukaan, eikä kenellekään tehdä vääryyttä. Te, jotka uskotte, kun otatte velan määräajaksi, kirjoittakaa siitä velkakirja. Kirjuri kirjoittakoon sen rehellisesti, älköönkä kieltäytykö kirjoittamasta niin kuin Jumala on hänelle opettanut. Hän kirjoittakoon, ja se, joka ottaa velan, sanelkoon, ja pelätköön herraansa, älköönkä vähentäkö velkasummasta mitään. Jos velan ottaja on hullu tai alaikäinen tai ei muuten kykene sanelemaan, hänen holhoojansa sanelkoon rehellisesti. Ottakaa kaksi miestä todistajiksi, mutta jos kahta miestä ei ole saatavilla, ottakaa mies ja kaksi naista, jotka hyväksytte todistajiksi, siltä varalta, että toinen naisista erehtyisi. Toinen voi silloin muistuttaa toista. Älköön kukaan kieltäytykö todistamasta pyydettäessä. Älkää jättäkö laiskuuttanne velkakirjaa kirjoittamatta määräajaksi, olipa velka suuri tai pieni. Tämä on Jumalan silmissä rehellisintä, pitää todistuksen oikeana ja estää teitä erehtymästä. Velka- tai kauppakirjaa ei tarvita, jos kyseessä on suora vaihtokauppa, josta sovitte keskenänne. Silloin teille ei lasketa synniksi sitä, että ette kirjoita siitä kauppakirjaa. Ottakaa kuitenkin todistajat tehdessänne kaupan. Älkää ahdistako kirjuria, älkääkä todistajia, jos niin teette, teette syntiä. Pelätkää Jumalaa. Jumala opettaa teitä ja hän tietää kaiken. Jos olette matkalla, ettekä löydä kirjuria, antakaa pantti. Jos uskotte jotakin toisen haltuun, palauttakoon tämä tavaran ja pelätköön Jumalaa Herraansa. Älkää salatko todistusta. Joka niin tekee, sen sydän on syntinen. Jumala tietää, mitä te teette. Jumalalle kuuluu kaikki, mitä on taivaassa ja maassa, ja hän pitää tilia kaikesta siitä, mitä te tuotte julki tai salaatte. Hän antaa anteeksi, kenelle tahtoo, ja rankaisee, ketä tahtoo. Jumala on kaikkivaltias. Lähettiläs uskoo siihen, mitä on saanut herraltaan, ja samoin uskovaiset. Molemmat uskovat Jumalaan, hänen enkeleihinsä, kirjoihinsa ja lähettiläihinsä. Me emme tee eroa lähettiläiden välillä. Uskovat sanovat: Me kuulemme ja tottelemme. Herramme anna meille anteeksi. Sinun luoksesi me kuljemme. Jumala ei sälytä kenellekään suurempaa taakkaa kuin mitä hän jaksaa kantaa. Jokainen saa ansionsa mukaan, niin hyvässä kuin pahassakin. Herramme, älä rankaise meitä, jos me unohdamme tai teemme virheen. Herramme, älä aseta meidän kannettavaksemme ankaraa vaivaa niin kuin asetit niille, jotka olivat ennen meitä. Herramme, älä aseta meidän kannettavaksemme enempää kuin mitä me jaksamme, vaan sääli meitä, anna meille anteeksi ja armahda meitä. Sinä olet suojelijamme, auta meitä uskottomia vastaan. Olme. Imranin perheen suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. A. L. M. Ei ole muuta Jumalaa kuin Jumala, elävä, pysyvä. Hän on lähettänyt sinulle kirjan, joka vahvistaa sen, mitä ennen sitä oli. Hän on myös lähettänyt Tooran ja evankeliumin aikaisemmin johdatukseksi ihmisille, ja hän on lähettänyt ratkaisun. Niitä, jotka eivät usko Jumalan merkkeihin, odottaa ankara rangaistus. Jumala on mahtava, kostava. Taivaassa ja maassa ei mikään ole salassa Jumalalta. Hän muovaa teidät kohdussa sellaisiksi kuin tahtoo. Ei ole muuta Jumalaa kuin hän, mahtava, viisas. Hän on lähettänyt teille kirjan, jossa on selkeitä jakeita, ja ne ovat kirjan ydin. Siinä on myös toisia monitulkintaisia jakeita. Ne, jotka rakastavat kavaluutta, noudattavat monitulkintaisia koettain aiheuttaa hajaannusta ja tahtoin selittää niitä itse, mutta niiden selitystä eivät tunne kuin Jumala, ja ne, joilla on vakaa tieto ja jotka sanovat. Me uskomme siihen, kaikki on peräisin herraltamme. Mutta vain ymmärtäväiset ottavat varoituksesta vaarin. Herramme, älä saata meitä rakastamaan kavaluutta, kun olet kerran johdattanut meitä, vaan anna meille luotasi armo, sillä sinä olet antelias. Herramme, sinä kokoat ihmiset päivänä, jota ei voi epäillä. Jumala ei rikon lupaustaan. Uskottomia ei hyödytä Jumalaa vastaan heidän omaisuutensa eivätkä heidän lapsensa, vaan he joutuvat tulen polttoaineeksi. Heille käy niin kuin Faaraon joukoille ja niille, jotka elivät ennen heitä. He kielsivät merkkimme, mutta Jumala rankaisi heitä heidän synneistään. Jumala on ankara rankaisemaan. Sano uskottomille. Teidät voitetaan ja kootaan helvettiin. Siinä on paha lepopaikka. Teillä on ollut merkki kahdessa joukossa, jotka kohtasivat. Toinen joukoista taisteli Jumalan tiellä, toinen oli uskoton, ja uskovaisia näytti olevan kaksi kertaa enemmän. Jumala vahvistaa avullaan ketä tahtoo. Tässä on esimerkki ymmärtäville. Ihmiset rakastavat naisia, poikia, koottuja, kulta- ja hopea-aarteita, jaloja, ratsuja, karjaa ja peltoja. Tämä kaikki on tämän elämän väliaikaista nautintoa, mutta Jumalan luo on hyvä palata.